Vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen 2 KD, seis! Käynnissä! Hei! Vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen 2 KD. Tuo koira on täysin SA-intsaan, no. Intomielinen meinaa. Sen pitäisi vartioida meitä kanoja, sanoo. Vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen 2 KD, vasen... Hei koira! Mitä tää on? Pidä tarkasti silmällä meitä kanoja, sanoo. Kärppä liikuskelee näillä main. Ihan totta, ei parane päästää poikasia karkuun. Eikä vai että sinä näitä pikkusia halua päästä karkuun. Päin nuorelle siitä! Yritä vain olla avuksi, sanoo. Katso nyt mitä sait aikaan! Päästit poikasen karkuun! Juokse koira ennen kuin kärppä nappaa sen! Tipu, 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 tipu. Hei, tipu, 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 tipu. Siinä meni toinen! Ota kiinni! Ota kiinni! Ota kiinni! Nyt pääsi kokonainen pesue! Ota kiinni! Hei, lopeta! Kirre on kuin 1000-jalkaisen varpaita laskeessa, sano. Hei, pidä näitä niin oman portin. Odota! Tule takaisin. Nyt, ala vetää! Kuule koira, tämä oksan reikä on parasta liimata ennen kuin poikainen pääsee ulos täältä. Hei, anna se minulle! Päästäis se! Se pölyhuisko pitäisi höyhentää kunnolla. Koira kuulee. Hei koira, mitä minä teen aina ulkopuolella? Sano. Minä kuulun sisäpuolelle. Vaadin, että minut viedään sinne minne kuulunkin. Ala viedä. No. Hyvä, hyvä. Minä vien sinut takaisin. Hei, sulkekaa ovi, sano. Täällähän vetää. Hei, kärppää. Kuule, älä tuula aikaisin noihin untuvikkoihin. Etkö haluaisi oikein kunnon isoa kanaa, okei? No kuten sanoin, tiedän missä on oikein iso ja lihava rotukana. Odota tässä, ja kun kuulet vihellyksen, tule juosteen. Tule hakemaan kärppäseni! Kuules nyt, kärppä, et sinä syö koiria kuten minua. Kanaa sinä haluat. Tiedän, missä on iso, lihava ja suurisuuden kukojuntti, ja minä kerron, kuinka sen napataan. Ota tämä liitu ja tämä nuija sitten. Hei, joku koputti sanoo. Etkö häpeä? Olet maistanut. Naurettava, olen absoluutisti sano. Joo, en ota mitään. Ai niin. Niin ne kaikki sanovat. Kävellehän tätä viivaa. Ihan älytöntä.
Eihän viivalla käveleminen ole mitään sanoa. Kuka tahansa siihen pystyy. Ups. Tuleekohan sade? Varmasta kolottaa. Hei, jossain palaa. Jalka on kuumempi kuin palon kypärä hikinauha. Ei jaksa kuunnella tuon pöljän tuskahuutoja. Jaa, parempi. YKKD, YKKD, YKKD.